Korpi Forest ja Tauko Torstai, moi. Sellaisia tässä tänään mietiskely, eli juhannus on tuloillaan. Ja niin ihanaa aikaa kuin juhannus onkin, niin siihen kuuluu myös ikäviä piirteitä. Eli hukkumistilastot kasvaa aika paljon juuri juhannuksen aikaa. Ja nytkin näyttää ehkä sillä tavalla vähän niin kuin heikolta, että toi lämpötila nousee, joka tarkoittaa nimenomaan sitä, että ainakin jos historiaa katsotaan, niin myös nämä hukkumistilastot nousee silloin. Mutta tässä on yksi tai moniakin hyviä keinoja välttää tätä hukkumista. Yksi on ennakoiminen, suunnittelu. Tavallaan sen huomioiminen, että mitä siinä niin kuin juhannuksessa voi olla näitä riskitekijöitä siihen. Ja nämä kannattaa kaikki ottaa mukaan siihen sun jussiis nyt tänäänkin. Mutta samaa voidaan myös sanoa, mikä ei ole nyt sitten kuitenkaan yhtä ikävä, mutta luomansa haasteensa. Pitkässä juoksussa on myös niin kuin merkittävä asia hyvinvoinnille on tämä työn kuormituksen aiheuttamat kaikki tämmöiset mielenterveydelliset ja jopa fyysiset vammat. Ja näissä pätee sama kuin tässä juhannuksessa. Eli on hyvä ennakoida, suunnitella ja ymmärtää sitä omaa työtänsä ja mieltänsä. Ja tätä kautta pysähtyy tämän äärelle ja miettii sitä, että miten mä voisin tehdä toisin, jotta en uupuisi. Tai nimenomaan ehkä tänään Jussina, että jotta se hukkumismahdollisuus olisi mahdollisimman pieni. Hei, kaikista huolimatta, oikein hyvät jussit sulle. Tauko Torstai kiittää. Moikka.